Miro Tenho, pistejako tänään? Minkälainen ottelu oli noin puolustajan näkökulmasta tänään? No pääosin aika ehkä tasainen, että minusta KuPS oli alun parempi. Sitten me herättiin ja pelattiin ihan hyvä ekan puolen loppu ja mun mielestä tultiin vielä toisenkin puolen tosi hyvin mukaan. Ja mun mielestä meillä oli 2-1 maalin jälkeenkin peli hallussa ja sitten tuli vähän niin kuin puskista heidän tasoitus ja se nyt vähän niin kuin jäisi järsyttämään, mutta katsotuksessa taas suuri esiin. Tosiaan toi KuPSin toinen maali, sä olit siinä melkein peittämässä, mutta vähän epäonnekkaasti kimpos Toiviosta, niin käy vähän läpi toi toinen maali. Joo, muistan mistä se oikein lähti, oliko siinä meillä joku menetys ja silti oli kyllä paikattavissa se tilanne ja taisin päästä siihen syöttö vähän väliin ensin. Sitten tuli jengille ja ehkä hänen veto ei niin kuin onnistunut, mutta sitten just olisi tullut suoraan Nikille, mutta sitten harmittavasti osui Joonan polveen vai mihin osui ja meni ihan helposti maaliin, että tuli noit sattuu, mutta silti totta kai se voisi puolustaa paremmin ja niin kuin sanoin, vähän ärsyttää se maali. Tänään runsaasti yleisö loppuun myydyksi kuulutettiin, niin oli varmaan ihan nautinnollista sen puitteissa pelata tänään. Ehdottomasti täysin tupaa Veikkausliigassa aika harvinaista, että nyt on muutenkin ollut europeleissä ja muutamat Veikkausliigamatsissa tosi hyvä yleisömäärä, että on se jotenkin tuntuu, että mennään tässä paljon eteenpäin, se on upeata, täytyy sanoa. No konferenssiliigapaikka on saavutettu, niin pelejä on taas HJK:lla syksyllä paljon, niin alkaako jalassa jo tuntumaan otteluruuhka? Ei, aina kiva pelaa, totta kai. Se sanoi, että aina pelejä ennen voi olla sille erispäivänä tuntuu, mutta kyllä kun peli alkaa, niin ei se sitten tunnu. Ja tänä vuonna mun mielestä noin konferenssiliigan pelit on vähän harvemmin, että ei siinä tule samanlaista tykitystä kuin ehkä mitä nyt kesällä on ollut. Meillä on niin paljon hyviä pelaajia, että pystytään kyllä varmasti kierrättämään ja palauttelemaan siihen mukaan, että pystytään pelaamaan molemmin pelejä. Se on ollut meidän tavoite koko vuoden. No HJK:lla on vielä piikkipaikka pisteen turvin, kun runkosarja on taputeltu, niin pelit kovenee ylemmässä loppusarjassa. Mitä odotuksia tuohon mestaruussarjaan? Tämä on 3 vuotta putkeen tosi tasainen sarja. Et mun mielestä se on kiva vaan päästään pelaamaan tosi merkityksellisiä pelejä. Tämän päivän tuloksen myötä saatiin kotipeli himaan, silläkin on merkitystä. Ei, innolla odotan tulevaa, ei tässä näin kivaa aivan pelata jalkapalloa. Kiitos ja tsemppi jatkoon. Kiitos. Anton Popovic, pistejako tänään? Ensimmäiset mietteet ottelusta. No, minimitavoite meille, että tultiin hakemaan voittoa ja peli päättyi 2-2, että siihen nähden voi olla tyytyväinen, mutta kuitenkin tultiin voittoa hakemaan, niin semmoinen pieni pettymys. Sulle 70 minsaa peliaikaa tänään, niin miten tyytyväinen sä oot omaan esitykseen? No, ihan ok, ei nyt mitään tavallaan taianomaista esitystä, mutta ihan peruspeliä ja muutenkin meidän joukko pelasi hyvän pelin tänään, että niin kuin kokonaisuudessa oli hyvä peli joukkueelta, mutta niin kuin sanoin, pieni pettymys on. No, vauhdikas peli, niin saatteko te luotua tarpeeksi laadukkaita maalintekopaikkoja sun mielestä tänään? No, varmasti HJK:ta vastaan ei niin paljon aina niitä maalipaikkoja tuli, mutta kyllä meillä oli siinä vielä paikkaa, mistä on voitu tehdä maalia. Oli myös HJK:lla, että ehkä niin katsoa kokonaiskuvaa, niin oli oikea tulosta. No, runkosarja on taputeltu ja kohti ylempää loppusarjaa pelit kovenee, niin mitä odotuksia ylempää loppusarjaa? No ne pelit on ihan eri pelejä, että jotenkin tuntuu, että jokainen siinä tavallaan se on kuin finaali, 5 finaalia siinä ja just puhuttiin tuossa, että nyt tekee pieni maajoukkue, että onko hyvää ja sitten aletaan keskittyä niihin peleihin ja niin kuin sanoin, jokainen peli on finaali ja niitä koitetaan voittaa. Tsemppii sinne. Kiitos.